Tähti taivas. Nyt. Tervetuloa taivaan ilmiöiden pariin. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcastin erikoisjakso, jossa käsitellään planeetta, maan ilmakehää ja säätä ja niitä asioita, joita tähtiharrastaja voi oppia meteorologilta. Ilmakehän asiantuntijana meidän vieraana on tänään meteorologi ja tietokirjailija Seija Paasonen ja äänikäsittelyn on tuttuun tapaan tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Jos me ajatellaan ilmakehän ilmiöitä ja tähtiharrastajia, niin meitähän kiinnostaa aivan erityisesti just tällaiset korkealla ilmakehässä tapahtuvat asiat, niin kuin revontulet, valaisevat yöpilvet, helmiäispilvet, tähdenlennot. Mutta sitten ihan tällaiset niin kuin jotenkin arkisemmat sääilmiöt syntyy lähinnä maanpintaa sijaitsevassa ilmakehän kerroksessa, eli troposfäärissä, eli suunnilleen sisimmän 10 kilometrin matkalla. Ja tästä voisi ensin miettiä silleen, no mitäpä se meitä, kunhan pilvet eivät tule muiden taivaan ilmiöiden eteen, mutta itse asiassa tässä selvisi, kun tehtiin Ursan historiikkia tuossa vuodelle 2021, niin kävi ilmi kaiken näköistä meidän hämärästä historiastamme. Nimittäin jo Ursan perustamiskokouksessa itse asiassa todettiin, että kaikki ilmakehän ilmiöt, myöskin sääilmiöt, kuuluu aivan luonnollisesti Ursan toiminnan piiriin, mutta näinhän meiltä silti jää usein vähemmälle huomiolle nämä alimman osan ilmiöt. Eli pureudutaan nyt niihin. Ja tosiaan, kuten sanoinkin, niin oppaana meillä toimii tällä matkalla meteorologi ja tietokirjailija Seija Paasonen. Moi ja tervetuloa. Moi moi ja kiitos. Mukava olla mukana. No, niin sä sanot vielä tässä vaiheessa. Katsotaan, mitä tässä tulee. Joo. Joo. Ja mulla jotenkin lähti tämän koko tämän ekstrajakson suunnittelu jotenkin siitä, että mä katselin taivaalle ja sitten tuossa meidän edellisessä joka kesä tehdään tämmöinen niin kuin kesäspesiaal tuon Markku Poutasen kanssa, missä sitten puhutaan vähän myöskin pilvistä ja näin, ja niitä käsiteltiin viimeksikin sitten vähän enemmän, ja myrskyilmiöistä ja muusta, ja sitten mä rupesin miettimään, että ei hitsi, että pitäisiköhän meidän ottaa jotenkin vähän pureutua tähän enemmänkin, ja meillä oli tuossa juhlavuonna 2021 Ursalla oli tämmöinen havaintokampanjalta Bongaa 100. Ja sen kaiken kattava taustaidea oli se, että maailma meidän ympärillä on siis täpösen täynnä kaikennäköisiä luonnonilmiöitä, joita ei aina edes havahdu huomaamaan. Niistä mun ehdoton suosikki on ehdottomasti maapallon varjo, jonka voi nähdä pilvettömällä taivaalla auringonnousun tai laskun vastapäisessä horisontissa. Ja kyllähän taivaalla tapahtuu kaikenlaista. Erimuotoiset pilvet kertoo tietynlaisista prosesseista. Poikkeuksellisen värikäs auringonlasku, matalalla taivaalla kelluva tämmöinen kuparinkarvainen kuutamo kertoo jotain meille ilmakehästä. Ja mä sanoisin, että kyllä varmaan kaikki tähtitieteestä kiinnostuneet ihmiset ymmärtääkin hyvin, että ilmakehä ja sen kaikenlaiset ilmiöt on ihan valtavan tärkeä osa meidän tämän hyvin, hyvin ainutlaatuisen planeetan ilmiöstöä. Mutta sitten toisaalta me ollaan niin arkisesti pakertaessa pidetään säätäkin aika arkisena asiana, että sitä pysähtyy oikein hämmästelemään sit lopulta aika harvoin. Että ajatellaan, että onpas ärsyttävän harmaa ja pilvinen sää, mutta ei ajatella, että oh wow, että tällaista kuulkaa vaan meidän planeetalla on tämmöinenkin mahdollista. Mä ajattelin aloittaa se ja tämän varsinaisen asian tässä sillä lailla, että tähtiharrastaja vaistomaisesti katsoo aina ylös taivaalle astuessaan ulos, niin tekeekö meteorologit samaa? No muista en tiedä, mutta kyllä mä itse katson aina, kun menen ulos, niin taivaalle ja sisällä ollessakin ikkunoiden kautta katsellen taivasta. Ja se on semmoinen pikarekisteröinti, pikasilmäys, että mitä siellä on. Nopeasti katson taivaan tilaa, minkälaisia pilviä siellä on ja onko niitä monessa kerroksessa ja onko konvektiota eli pystyvirtauksia ja miten, onko siellä selvästi kehittyviä pilviä. Jää tämmöinen niin kuin nopea. Semmoinen tiedostamaton rekisteröinti jopa siitä, että mitä siellä näkyy. Mä luulen, että tähtiharrastaja, ainakin mitä minä itse varsinkin näin tälleen kesäiseen aikaan ja päiväsaikaan tulee vilkastua se, että onko siellä, kuten minä tykkään sanoa, sopivan näköistä töhnää taivaalla, että siellä voisi näkyä haloja. Ja, niin, ja sitten jo, niin, että sitä ei, niinku, ei ehkä jotenkin, ei, niinku, sit vasta kun sitä sopivan näköistä töhnää on siellä, niin tajuaa, että tämän takia minä sinne taivaalle katsoin. Joo.
Miten onko sulla sää ikinä tämmöinen aivan arkinen asia vai onko sulla aina semmoinen tunne, että sä oot töissä, kun sä katsot taivaalle? No arkinen on siinä mielessä, että kun mähän on tuommoinen piha- ja puutarha-ihminen ja luonnossa liikkuja, niin esimerkiksi arjen juttuihin liittyy vahvasti sää. Eli siinä mielessä olen niin kuin semmoinen siviili minä, joka tarkkailee säätä ihan omien askareiden kannalta, mutta sitten kun taivasta vapaa-päivinä katselen, niin ei se kyllä koskaan tunnu työltä. Se on enemmänkin harrastus ja kun on kiinnostunut pilvistä ja siitä, mitä taivaalla tapahtuu, niin ei se mene niin kuin työn tontille silloin. Ja sitten tietysti töissä ollessa, niin välillähän on semmoisia hetkiä, joissa tuntuu, että alkaa niin kuin se harrastuspuolikin tunkea sinne työn puolelle, kun miettii sitä, että missä kaikessa tätä asiaa sovelletaan nyt ja mihin kaikkeen tästä on hyötyä. Että se on semmoinen niin kuin hyvin laaja-alainen asia, koko sää. Se tulee iholle ja tulee arkeen ja tulee kaikkien mukaan aina. Tämä on mahtavaa. Mä voin, saatan jollain tasolla kuvitella, millaista tämä on itselle, kun sitä ei tule sillä lailla mietittyä, niin tässä tein tätä käsikirjoitusta ja lueskelin kaikkea taustakirjallisuutta ja muuta, niin kerran lähdin töistä ja katsoin taivaalle ja siellä oli jotain ihan viattomia tavispilviä, ei siinä mitään, mutta mulle tuli semmoinen, että aivot meinas nyrjähtää, että wow, että onpa alien meininki, että itse asiassa mitäs kaikkea tämä nyt oikein tapahtuukaan. Joo, ja sen mä voisin mainita, että kyllähän tietysti se, että se tieteilijä minä pyrkii sitten esiin siinä vaiheessa, kun on joku mielenkiintoinen prosessi taivaalla käynnissä, että vaikka olisikin vapaa. Mä muistan selkeästi semmoinen tilanteen, että oli kotipihalla ja katoin taivaalle, että mitä siellä oikein on tapahtumassa, että niin kuin yläpilvet meni hurjaa vauhtia siellä ja mulla oli pakko ottaa kännykästä sellainen luotaussivusto esiin, josta mä katoin Jokioisten luotauksen, paljonko puhaltaa ja millä korkeudella puhaltaa mitäkin ja missä se jetti menee. Että se oli sellainen tilanne, niin kuin, että huomasi, että onko tämä nyt työtä vai harrastusta vai uteliaisuutta vai mitä, mutta kyllä pistin sen harrastuksen piikkiin, koska tuli kysymys, mitä siellä on. Ja tiesin, että mä löydän vastauksia siitä, kun mä kaivan kännykästä esiin sen sivuston, missä on se luotaus. Kyllä tämä mun mielestä kovasti kuulostaa silleen harrastuspuuhalta, vaikka se sulle on sitten myöskin ammatti. Että niin kuin varmaan aika palkitsevaa sitten, että kun se on niin kiinnostavaa sitten itsellekin. Niin Kyllä, ja samoin mä muistan toisen tilanteen semmoisen oikein selkeästi, kun istuin Ronejoen laaksossa ja oli aamu. Ja aamuaurinko alkoi lämmittää ja seurasin, että miten tämmöinen vuorilaaksotuuli syntyy, miten pienet kumpupilven aihiot kehittyy ja tuuli nousee niin kuin rinnettä ylöspäin. Että se oli myös semmoinen, niin kuin raksutti mielessä koko ajan, että mitä siinä niin kuin fysikaalisesti tapahtuu siinä tilanteessa. Aivan oikein. Mahtavaa. Hyvä. Jos ruvetaan tälleen niin kuin vähän nyt käymään tätä kokonaisuutta läpi, niin mä ajattelin, että hyvä juttu nyt ihan tähän alkuun olisi kerrata nyt se, että mikä ero on säällä ja ilmastolla? No sää kertoo niin kuin yksittäisen hetken ilmakehän tilasta ja ilmasto taas on sitten tämmöisestä isosta joukosta havaintoja esimerkiksi eri vuosien säätilastoista laskettu pitkän ajan keskiarvo, eli niistä yksittäisistä säätilanteista tulee isompia säätilannekeskiarvoja ja sitten mitä enemmän niitä keskiarvoja lasketaan yhteen, sitä pidemmältä ajalta saadaan sitten vuosikeskiarvoja, vuoden aikaiskeskiarvoja ja kaikkia näitä. Eli ilmastossa puhutaan semmoista, vertailukausi on semmoinen 30 vuotta ja siihen verrataan esimerkiksi yhden vuoden tilannetta, että miten se suhtautuu siihen vertailukauteen. Ja VMO:n vertailukausi, eli Maailman ilmatieteen järjestön vertailukausi, vaihtuu aina 30 vuoden välein. Mutta nyt sitten viime vuosikymmeninä niin monet kansalliset ilmatieteen laitokset ovat alkaneet laskea niin kuin 10 vuoden liukumia näille. Joo. Eli aina kun tulee seuraava 10 vuotta täyteen, niin liuutetaan 10 vuotta eteenpäin sitä 30 vuoden jaksoa. Mutta se virallinen VMO:n jakso on aina se tietty fiksattu 30 vuotta. Ja nythän edetään tällä hetkellä jaksoa 1991-2020, ja se on nyt sama meillä kuin mikä on se virallinen VMO:n vertailujakso. Ja tämä 30 vuotta on semmoinen riittävän pitkä aika, että on katsottu, että se niin kuin kuvastaa sitä keskimääräistä ilmastoa, mutta nyt tosiaan ilmastonmuutoksen myötä, niin jotta päästään kiinni niihin muutoksiin helpommin, niin sitten on ruvettu jo liuuttamaan eteenpäin. Toki voidaan verrata sitä aina siihen viralliseenkin 30 vuoteen. On niin kuin kahdenlaista 30-vuotisjaksoa käytössä nyt.
Joo, mä mietinkin, että toi varmaan on nyt vähän muuttunut niin. Tosiaan nyt pakon edessä. Ja siinä kun jos vertaa näitä kahta virallista 30 vuotta keskenään, niin silloinhan huomaa sen ison hypyn, että mikä on tapahtunut siitä 61-90 tähän jaksoon 91-2020. Mutta sitten kun sitä liuutetaan niin eteenpäin koko ajan, niin se muutoshan näyttää pienemmältä siinä, mutta kuitenkin se huomataan selkeästi, että muutosta koko ajan tapahtuu nytte. Aivan. Ja kiihtyvästi. Hyvä. Puhutaan ilmastonmuutoksesta vielä vähän tuolla tuonnempana, pikkasen enemmän, mutta mä ajattelin nyt, että hyvä tapa lähestyä tätä koko asiaa nyt tässä olisi niin kuin lähteä siitä, että mietitään tätä niin kuin meidän planetaarista olotilaamme tässä ja tällä lailla saadaan sitä vielä lisää vähän ehkä tällaisiin avaruusjuttuihin sidottua, mutta että mä mietin sitä, että kun katsotaan maapalloa, niin minkälaiset asiat meillä ylipäätään vaikuttaa säähän ja ilmastoon, että mistä se kaikki tavallaan lähtee? Saatko kiinni tästä, jos me ajatellaan, niin kuin, että maapallo on planeetta, niin minkälainen ilmasto on maaplaneetalla? Niin, jos ajattelee tätä maapalloa, niin meillähän on ilmakehä, meillä on vesikehä, maakehä, se on semmoinen kokonaisuus. Ja sitten tietysti se ilmakehähän on se, mikä mahdollistaa meillä sen meidän olemisen täällä. Ilmakehähän niin me ei täällä oltaisi. Ja tosiaan aurinko mahdollistaa sen elämän, me kierretään tätä aurinkoa, yksi kierros on se vuosi, ja sitten maapallo pyörii akselinsakin ympäri, meillä on yö ja päivä, ja sitten meillä on, kun akseli on vielä kallellaan, niin meillä on sitten nämä vuodenajat selkeät toistaiseksi ainakin. Eli meillä on monta tekijää, mikä mahdollistaa sen, että meillä on tämmöinen ilmasto täällä, ja tietysti sitten se ilmastohan vaikuttaa paljon tietysti sitten se mantereisuus, merellisyys, korkeusolosuhteet, kaikki sellaiset, mutta että ilman aurinkoa ja pyörimistä ja ilmakehää, niin ei tätä olisi meillä. Mutta varmaan se menee just jotenkin sillä lailla, että kun meillä on sitä vettä, on valtamerissä ja näin, niin sieltä sitten höyrystyy sitä ilmakehää, joka muodostuu sitten pilviä ja sataa jossain toisaalla. Ja kyllä. Veden kierto on siinä sitten ihan oleellinen, että, ja se suodattuu osittain sitten tuon maakehän kauttakin, tulee pintaa pitkin takaisin meriin, kun on satanut, mutta kuitenkin se veden kierto on se elämää ylläpitävä asia täällä meillä auringonvalon lisäksi, eli tarvitaan nämä elementit, mitä meillä tällä planeetalla on, että ne on suotuisia, etäisyys auringosta on suotuisa, elementit maapallolla on suotuisia, eli toistaiseksi täällä on vielä pystytty elämään. Aivan. Ja se aurinko lämmittää aina maapalloa toiselta kyljeltä ja se tietysti tuo siihen systeemiin lisää energiaa, että varmaan sitten just niin kuin esimerkiksi yöllä tuulee eri tavalla, jos olen ymmärtänyt oikein. No joo, sehän on monet, jotka seuraavat säätä ja ovat riippuvaisia esimerkiksi viljelyksien kannalta yölämpötilasta kesällä, niin hyvin tuntevat sen ilmiön, että kun aurinko ei ole yöllä lämmittämässä ja ei ole niin kuin pyörteisyyttä eikä tuuli ole virinnyt sen takia, että aurinko on lämmittänyt ilmakehää, niin tuulihan monesti tyyntyy selkeänä kesäyönä. Ja jos on sitten riittävän kuivaa se ilma ja kastepiste on pakkasen puolella, niin hallaksanhan se helposti menee maanpinnassa. Eli monille tämmöisille, jotka seuraa lämpötilan kehitystä niin kuin vuorokauden sisällä, niin tuntevat hyvin sen, että tietynlaisissa tilanteissa, varsinkin jos päävirtaus käy pohjoisesta, niin on hyvinkin kalseita kesäöitä. Ja nyt tänä kesänä on ollutkin näitä, hyvin pitkään oli näitä yöhalloja. Mä ehkä lähdin jotenkin miettimään tätä siltä pohjalta, että kun katsotaan jotain, meillä on havaintoja jostain eksoplaneetoista, jotka ehkä kiertää sillä lailla tähteänsä, että ne on niin sanotusti vuorovesilukossa, että ne näyttää aina saman puolen itsestään sitä tähteä kohti, ja sitten on semmoinen ikuisen yön puoli, ja siellä ainakin niin kuin varmaan ne ilmavirtaukset kulkee just sieltä päiväpuolelta sinne yöpuolelle. Mutta ehtiikö maapallo kuitenkin pyörii sitten kuitenkin aika nopeasti, että ehtiikö siinä olla sen tyyppistä ilmavirtausta meillä? Niin, tuolta kantilta en ole asiaa edes ajatellut. Kato, mä herättelen sussakin kaiken näköisiä tällaisia uusia mietteitä. kyllä. Se, että just, että jos ajattelee, että meillä niin kuin on paikallistason ilmavirtauksia ja on suuren skaalan ilmavirtauksia ja
eri ilmavirtausvyöhykkeitä, missä tietyllä tavalla ilmavirtaukset käyvät. Mehän kuulutaan tähän länsivirtausten vyöhykkeeseen tässä näillä leveysasteilla. Niin, joo. Ei tarvitse vastata, nyt, mutta. Joo, en vastaa, mutta jäi johonkin aivolohkoon nyt raksuttamaan tämä sun kysymys. Joo. Jos tehdään joskus jatkojakso, jossa käsitellään maapallon ja eksoplaneettojen eroja ilmastojen suhteen. Joo. Valmistautumaan jo. No joo, mutta joka tapauksessa. No nyt kun ajatellaan vähän niin kuin tälleen meitä lähemmin, pienennetään vähän tätä reviiriä niin sanoakseni, niin onko Suomen ilmastolla jotain ominaispiirteitä? No varmaankin yksi ominaispiirre on se, että me ollaan niin kuin sanoin tässä länsituulivyöhykkeellä. Pääilmavirtaus on niin kuin keskimäärin lännestä, mutta sitten kun me ollaan tässä valtamereen ja ison mantereen niin kuin rajapinnassa, niin meillähän on erittäin vaihteleva ilmasto ja johtuu just siitä, että miten nämä suuren skaalan virtaukset käyvät ja välillä meillä on matalapaineita ja välillä korkeapaineita ja pohjoisen kylmät ilmat ja etelän lämpimät ilmat ovat tässä meidän rajapinnassa, johon niitä matalapaineita helposti muotoutuu ja meillä on pitkä maa, eli tavallaan niin kuin Suomen ilmastokin on hyvin moninainen, koska on pituutta maalla ja sitten meillä on selkeästi rannikkovyöhykettä ja sisämaata ja on korkeampia alueita, Lapissa on tunturialueet, että meillä on monenlaista ilmastovyöhykettä ja sehän näkyy esimerkiksi kasvillisuudessa, puustossa, tämmöisissä asioissa meillä lumen syvyyksissä näkyy selkeästi tämä meidän ilmaston moninaisuus. Eli arvaanko oikein, jos arvaan, että Suomen säätä on keskimäärin ehkä vähän vaikeampi ennustaa? No se, että no jos vertaa johonkin semmoiseen maahan, missä ei paljon juuri mitään tapahdu, niin onhan se huomattavasti vaikeampaa. Mutta se, että tämän vaihtelevuuden takia niin meillä on niin monenlaisia säätilanteita, että on semmoisia todella helppojakin tilanteita, että jos kesällä joku korkeapaine asettuu moneksi viikoksi paikoilleen, niin sehän on puuduttavaa meteorologin mielestä ennustaa niin, sellaista. Niin, tylsää. Kyllä, ja se, että kun niissä tilanteissahan lämpötilat on helppoja ennustaa, taivaalla ei juurikaan tapahdu mitään, tuuli on helppo ennustaa, jos merituuli viriää, niin se tietysti on semmoinen, mikä tulee siellä ennusteessa esiin, mutta niissä tilanteissa niin, ei ole paljon mitään ennustettavaa, mutta sitten on semmoisia todella inhottavia tilanteita, jos esimerkiksi jostain tuolta Kaakon kantilta on matalapaine nousemassa kohti pohjoista ja sen reittihän voi vaihdella päivästä toiseen hyvin paljon. Ja niitä tilanteita on, joissa niin kuin joudutaan sanomaan, että tätä reittiä ja aikataulua joudutaan tarkentamaan myöhemmin. Mä muistan semmoisen yhden tilanteen vuosia sitten, että sieltä oli niin sanottu Mustan meren matala tulossa ja sen reitti ensiksi näytti siltä, että se menee Suomen itäpuolelta, että silloin koko maassa meillä vallitsee kylmä pohjoistuuli. Sitten kohta se näytti, että se meneekin niin kuin Suomen länsipuolelta ja meillä on hyvin helteinen kaakkoistuuli tässä Suomen päällä ja sateet olisi siellä Ruotsissa, se rintamaan liittyvät sateet. No loppujen lopuksi siinä kävi sitä niin, että se itse rintamavyöhyke, matalapaineinen rintamavyöhyke asettui Suomen ylle niin, että se ylti pohjoisesta Keski-Suomen kautta etelä Helsinkiin. Sen vyöhykkeen itäpuolella oli hyvin kostea, helteinen ilma ja sitten taas Länsi-Suomessa oli kylmä pohjoistuuli, semmoista ehkä 10 astetta korkeintaan lämpötilat. Ja sitten kun se virtaus oli niin kuin etelästä pohjoiseen, se suuren mittakaavan virtaus, niin se sadealue tavallaan kulki vaan siinä vyöhykkeellä eteenpäin. Siinä satoi muutaman päivän sillä vyöhykkeellä ja se ei niin kuin siirtynyt itä-länsisuunnassa. Eli se oli semmoinen tilanne, mikä oli etukäteen hirveän vaikea ennustaa, koska se reitti vaihteli niin valtavasti itä-länsisuunnassa koko ajan. Toi on kyllä kiinnostavaa. Musta jotenkin tulee itsellekin sään fiilis, että joskus on katsellut sääennustetta ja miettinyt, että miksi tämä on näin merkillinen just, että hirveän isoja eroja ympäri Suomen. Joo, ja toinen on sitten sellainen, jos vaikka tulee talvinen matalapaine tuolta lännestä ja se reitti näyttäisi tästä niin kuin Etelä-Suomen osalta nimenomaan, että se saattaa mennä Viron päältä, jolloin meillä olisi kylmä pohjoisvirtaus ja tulisi lunta, tai sitten se meneekin suoraan tuonne koilliseen, niin että Etelä-Suomi onkin lämpimämmässä ja lauhemmassa ja vesisateisessa vyöhykkeessä. Ja näitä tilanteita on, jolloin tavallaan se sateen olomuotokin on ollut hyvin niin kuin vaikea arvioida, että mistä se täsmälleen se matalan keskus menee, joka määrittelee kummalla puolella ollaan niin kuin
lauhemmalla vai kylmemmällä puolella matala painetta. Ne on semmoisia, mitkä jää mieleen. Semmoista jäi miettimään tässä, että eks nämä myöskin tällaiset ilmakehässä olevat korkea- ja matalapaineen alueet, niin eikö ne ole jonkinlaista aaltoilua vai onko mä ymmärtänyt ihan? On, joo. No välillä on vähemmän aaltoilua, jolloin se länsituulivyöhyke on semmoinen hyvin selkeä, jossa sitten on jotain semmoisia yksittäisiä matalapaineita, saattaa olla ketjussakin, jotka niin kuin menee aika selväpiirteisesti yli. Mutta sitten joskus niin kuin ilmavirtauskaavio pysähtyy, se tekee semmoisia hyvin syviä pussukoita ja harjanteita, eli on semmoinen iso amplitudinen aaltoilu ilmakehässä napa-alueen ympäri, ja silloin se saattaa pysähtyä jopa niin, että se semmoinen pussukka saattaa jäädä jollekin alueelle pitemmäksi aikaa, ja sillä alueella on hyvin epävakaista säätä, se on se matala, iso laajan matalapaineen alue, ja sitten saattaa olla se semmoinen selänne muodostelma, sen omegamainen muodostelma, joka on korkeapaineen alue, ja se saattaa olla sitten siinä lähellä, tai sen pussukan molemmin puolin voi olla tämä tämmöinen korkeapaineinen alue. Ja se säätelee paljon sit sitä, että mitä se meillä on. Mä muistan tilanteita, jolloin meillä on ollut muutaman viikon ajan se kylmä pussukka tässä Suomen päällä, ja sitten tuolla idempänä ollut hyvin lämmintä. Tai sitten niin, että esimerkiksi Länsi-Euroopan päälle on asettunut se semmoinen laaja-alainen matalapaineen alue, ja sitten me ollaan kuuluttu siihen lämpimämpään virtaukseen, ja meillä on vaan virrannut etelästä hyvin lämmintä ilmaa, ja meillä on ollut semmoista korkeapaineista säätä, aurinkoista, poutaista, ja on uutisoitu, että lännessä, Länsi-Euroopassa sataa ja on koleita ja kaikkea. Se on niin kuin monenlaisia virtauksia meidän ilmakehässä pystyy muotoutumaan, ja riippuu vähän sitä, että miten vahvasti se aaltoilee, vai onko se enemmän semmoista niin kuin suoraviivaista putkia, missä ilma virtaa lännestä päin yläilmakehässä. Ehkä mä osittain tätä tavoittelin tuossa, kun mietin sitä, että mitä tämä niin kuin, nämä planeetan laajuisesti. Mä ajattelin just ehkä, että mistä tämmöinen niin kuin aaltoilu tulee. Onko se osittain sitä, että meillä on tiettyjä merivirtauksia ja sitten toisaalta pallo pyörii ja lämpenee toiselta puolelta? Niin no, mä en oikein osaa sanoa, että mikä sen laukaisee sitten sen, milloin alkaa se tietyn tyyppinen kehitys, koska se on vähän niin kuin sattumaa. Että samankin kesän aikana voi olla vaikka jonkun kuukauden aikana, että se jämähtääkin tietyksi tilanteeksi pitemmäksi aikaa. Tai sitten saattaa olla niin, että saman kesän ajalle ehtiikin sitten, että siinä onkin se länsivirtaus vallitsevainen, ja siinä ei olekaan sitten sen tyyppistä. Mutta se, että etukäteenhän tämmöistä nyt oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että milloin joku tilanne jämähtää päälle tai milloin se laukeaa. Ilmakehässä tapahtuu erilaisia asioita ja joku asia sitten käynnistää jonkun tietynlaisen tapahtuman siellä. Ja tietysti ennustemalleissa tai pitkäajan ennusteessa, 10 vuorokauden ennusteessakin pystytään näkemään, että tämmöistä kehitystä täällä alkaa tapahtua, mutta en osaa sanoa, että mikä sen juuri sitten tietyllä hetkellä saa laukeamaan sen prosessin siinä, että alkaa tiettyyn suuntaan mennä. Sehän tässä ilmakehässä just kiehtovaa onkin, että siellä tapahtuu niin monenlaisia asioita ja yksi asia vaikuttaa toiseen tai joku toinen asia voikin estää sen asian kehittymisen ja siinä niin kuin koko ajan on käynnissä monenlaista asiaa, joista sitten seuraa mitä milloinkin seuraa. Kyllä, ei ole helppo asia käsittääkseni ennustaa tuota säätä tai ilmakehän kehitystä. Ei ole se onkin, että ennuste on ennuste eikä lupaus. Että moni ajattelee, että nykyajan ennusteet ovat kuitenkin sen verran hyviä, että monesti unohdetaan, että kyseessä on kuitenkin ennuste ja aika arvaamaton elementti niin kuin ilmakehä, jossa on monenlaista prosessia koko ajan käynnissä. Mutta mä ajattelin, että jos sitten katsottaisiin vähän tätä, ei itse asiassa, otanpa tässä vielä vähän pakkia, koska jäin miettimään sitä, että kun sä puhut tässä, että Suomi kuuluu, oliko se näin, että johonkin länsivirtauksen alueeseen, niin liittyykö se että niin sanottuun koriolisvoimaan jotenkin? No se, tässä nämä vyöhykkeethän on ilmakehässä niin, että on tämä pasatituulien vyöhyke ja sitten on se korkeapaineen vyöhyke, tullaan päivän tasalta pohjoisemmaksi. Ja joo, sitten on tämä länsituulien vyöhyke ja sitten on se napa-alueiden heikko semmoinen itätuulivyöhyke. Ja tietysti se, että tämä koriolisvoima tulee mukaan tässä länsituulien vyöhykkeellä siinä, että kun ilma pyrkii virtaamaan niin kuin korkeammasta paineesta
matalampaan paineeseen päin, niin koriolisvoima tekee sen, että matalapaineen ympäri ilman kun virtaa vastapäivään kehässä. Tavallaan se on semmoinen spiraalimainen muodostelma sit siinä, kun matalapaineen ympäri ilma virtaa. Ja se, että nimenomaan tässä meidän niin matalapainevyöhykkeellä, niin kyllähän tässäkin tämä koriolisvoima tuntuu, että päivän tasajan tienollahan se ei oikeastaan vaikutakaan siellä mitään, mutta kyllä koriolisvoima on mukana tässä meidän ilmavirtauskaaviossa. Just. Tässä meidän vyöhykkeellä. Joo, mulla tuli tuosta itse asiassa taas mieleen tämmöinen vähän niin kuin jatkokysymys, että kun oli tämä länsituulten vyöhyke ja sitten oli vielä napaseudulla joku itään päin, niin onko tässä... Onko myöskin ne lähempänä päivän tasaajaa olevat vyöhykkeet, virtaako niissäkin ilma eri suuntiin? No sen päivän tasaajallahan on se, sanotaan, intertrooppinen konvergenssivyöhyke, eli se pasatituulien kohtausvyöhyke, joka sitten vuoden ajoittain elää sen paikkaa, mutta kuitenkin siellähän niin kuin pohjoislapallon puoliskolla puhaltaa se koillispasati ja sitten siellä eteläisellä se kaakkoispasati, ja kun ne kohtaavat, niin siellähän sitten syntyy se vyöhyke, jossa on hyvin voimakkaita ukkossateita, kuuroseita, hyvin korkeita, lähes 20 kilometriä yltäviä ukkospilviä, korkeita huimia pilvimuodostelmia. Eli tavallaan sielläkin on niin kuin eri suuntaan olevat ilmavirtaukset ja sitten niin kuin esimerkiksi pohjoisen pallon puoliskon koillispasatin puolellahan tulee sitten se semmoinen korkeapainevyöhyke, jonka ympärillä, sitten korkeapaineiden ympärillä on heikko semmoinen niin kuin myötäpäivään virtaus. Ja sitten sen pohjoispuolella on tämä länsivirtausvyöhyke. Ja sitten kun mennään napa-alueelle, niin siellä on semmoinen heikko itävirtaus. Eli siinä niin kuin on sekä pystysuunnassa on virtausta, että sitten jos ajattelee horisontaalisesti on näitä virtauksia. Ja siellä korkeapainevyöhykkeellä, kun pasativyöhykkeellä ilma virtaa niin kuin ylöspäin, niin se korkeapainevyöhykkeellä se virtaa niin kuin alaspäin. Ja sitten taas tässä meidän länsituulivyöhykkeellä, niin tässä kun syntyy näitä matalapaineita, niin siinä on semmoinen niin kuin loiva ylöspäin virtaus, joka sitten siellä napa-alueella se tavallaan niin kuin sitten tekee toisen soluun. Siinä puhutaan tämmöistä soluista, aivan, ilmavirtaussoluista. Kyllä. Tämä koko mun pohdintani lähti siis siitä, mä rupesin mielessäni näkemään Jupiterin, jossa on vöitä ja vyöhykkeitä, joissa niin sitten tuulet puhaltaa eri suuntia, sitten siihen kaiken näköistä turbulenssia tapahtuu niin sitten siinä rajapinnalla. Et just mietin, että missä määrin se on meilläkin. On siellä ainakin jotain vähän samantyyppistä. Niin. Et Jupiterista me nähdään vaan niin kuin ne pilvikerros, niin kuin se pinta siinä, että sitten tietysti tiedetään jotain, että kyllähän sielläkin on kaiken näköisiä nousuvirtauksia ja laskuvirtauksia, mutta että... Joo. Ja tietysti itse, jos ajattelee, että vyöhykkeiden sisällähän on monenlaisia virtauksia, että tämä on niin kuin ne pääsuuntaus. Sitten jos ajattelee meidän ilmakehää niin paikallisesti, niin meillähän on monenlaisia virtauksia. Sitten on näitä konvektioita, eli pystyvirtauksia, joissa syntyy kuuropilviä tai kumpupilviä, kaikkia tällaisia, jotka on niin kuin sitten pienemmässä mittakaavassa. Mutta tämmöisessä niin kuin isossa mittakaavassa ajateltuna, että on tämä länsituulten vyöhyke, keskileveysasteiden länsituulivyöhyke, johon me kuulutaan, mutta tosiaan sen sisällä voi olla näitä korkeapaineen alueita, jossa ilma on laskevassa liikkeessä, kyllä, tai matalapaineita, jossa sitten niin kuin ilma on nousevassa liikkeessä. Eli tavallaan niin kuin pitää erottaa se iso mittakaava ja sitten ne alueelliset ja paikalliset olot, missä tapahtuu sitten niitä omia juttujansa. Totta kai, joo. Ja Jupiterissa, kun ei ole mitään planeetan pintaa olemassa eikä niin ole mitään meriä tai muita, niin siellä se on tietysti ihan erityyppinen sitten se koko systeemi sinänsä, vaikka siinäkin on kaasua pallon pinnalla pyörimässä. Ja maapallollakin, jos ajattelee eteläistä ja pohjoista pallonpuoliskoa, niin eteläisellä pallonpuoliskolla meren osuushan on niin suuri, mutta pohjoisella pallonpuoliskolla mantereet rikkoo sitten näitä systeemejä ja kehittävät sen takia sitten monenlaisia omia sääjärjestelmiä niin kuin alueellisesti tai maanosakohtaisesti tai näin, että siinä se on paljon niin kuin vaihtelevampaa, mitä ilmakehässä tapahtuu niin nimenomaan pohjoisella pallonpuoliskolla. Mahtavaa. Mä mietin vähän, että pitäisikö koittaa tällaista vähän, että koska siis vesillä liikkujien on tietysti erityisen tärkeää osata lukea säätä jonkin verran ihan itsekin, tietysti sen lisäksi, että seuraa sääennusteita, mutta että on kuitenkin jotain asioita, joita maallikkokin pystyy itse päättelemään tulevasta säätilasta. Itselleni kävi sillä lailla taas, kun tein tätä käsikirjoitusta ja tiesin, että on tällaisia tietyn tyyppisiä pilviä, joita kutsutaan jalaspilviksi, jotka näyttää vähän suksilta.
Ja niitä havaitsin taivaalla, oli heti se, tänään sataa, katsoin sääennusteen ja kyllä vain, näin todettiin. No ainakin ne jalaspilvethän on semmoinen kiinnostava pilvimuoto, mikä muutenkin niin kuin on upean näköinen, mutta siihen tosiaan liittyy se, että se on merkki siitä, että yläilmakehään on virtaamassa kosteutta ja siellä on jääkiteitä ja sieltä saattaa tulla matalapaine sateineen siinä vaiheessa, kun ne jalaspilvet tulee taivaalle, niin se voi olla vielä vaikka 1000 kilometrin päässä vielä. Mutta kuitenkin se on sellainen signaali, että on nyt ilmeisesti muutosta tulossa säähän. Ja seuraavana, jos sieltä matalapaine on tulossa, niin sitten alkaa pilvipeite paksuuntua, tulee ohutta yläpilveä, sellainen harsopilvi ja sitten tulee vähän paksumpaa verhopilveä ja pikkuhiljaa paksunee ja pilven pohja tulee alemmas ja lopulta sieltä saattaa tulla sitten se sade. Mutta se on semmoinen eka signaali siitä, että nyt kannattaisi vaikka katsoa sääkarttaa, että mihin ne kenties liittyy, että onko siellä jossain sillä suunnalla matalapaine, joka voisi olla tulossa. Ja tämä sääkartta nimenomaan senkin takia mainitsen nyt tässä, kun monet katsoo vaan pelkästään näitä paikkakuntakohtaisia ennusteita, jotka ovat tietyllä tavalla semmoisia näennäistarkkoja, niin kannattaa muutenkin katsoa sitten karttaa, että huomaa, että onko kuurottelutilanne isommallakin alueella, että vaikka omaan pisteeseen ei sadekuuroa, vaikka olisikaan siinä ennusteessa, niin onko ympäristössä niitä, jolloin voisi kuvitella, että kyllä se voi niin kuin omallekin kohdalle osua sitten. Mutta tosiaan niin kuin tämmöistä matalapainet liittyy tämmöisiin isompiin asioihin ja isomman mittakaavan ilmiöihin ja jalaspilvet on yksi semmoinen hyvä merkki. Mitäs sitten joku lintujen lento, siihen liittyy kans jotain käsittääkseni? No joo, siitä sanotaan, että kun linnut lentää matalalla, niin tulee sade ja tietysti ehkä siinä mielessä, että linnuthan lentää ruoan perässä ja saattaa olla, että tietyllä tuulella ja tietynlaisella ilman alalla, niin hyönteisetkin on siirtynyt jo alemmas sitten, että ne on siinä lähempänä maanpintaa, eli ruoka on lähempänä aivan pintaa silloin. Siitä voi päätellä jotain. Mm. Sitten kun mä tein tätä pohjatyötä tähän, niin asia, johon mä törmäsin toistuvasti, on jotenkin tämmöinen ajatus siitä, että kumpupilvillä on joku tämmöinen elämänkaari tavallaan, että ne voi pysyä sellaisena pikkuisina kumpupilvinä tai sitten ne voi alkaa kasvaa ja sitten niillä on sellainen tietty, että jos tiettyyn aikaan mennessä on kasvanut johonkin korkeuteen, niin sitten tulee vettä. Niitä kumpupilven elinkaari on kyllä semmoinen, että kehittyminen on aika kiva prosessi seurata selkeänä kesäaamuna ja aamupäivällä, kun ne alkaa pikkuhiljaa toisinaan kehittyä ja se, että jos ne ei kovin korkeaksi pääse siinä aamupäivän aikana, niin sitten näkee, että ne niinku on semmoisia littanoita, niin tulee mieleen, että ilmakehän tila on semmoinen, että siellä ei nostetta riitä enää ylemmäs, vaan siellä tulee semmoinen kerros vastaan, jonka läpi kumpupilvi ei voi mennä, siellä on lämpimämpää ilmaa siellä ylempänä. Mutta sitten jos se pilvi, näitähän syntyy ja kuolee koko ajan, että se ei ole sama pilvi, joka periaatteessa niinku kasvaa pienestä hattarasta isommaksi välttämättä, niin sitten kun ne vaan kasvaa ja kasvaa ja alkaa olla semmoisia korkeita, että ne on niin kuin leveyttään korkeampia jo aamupäivän aikana, niin voi kuvitella, että siellä saattaa olla niin paljon ytyä sitten siinä ilmakehässä ja olosuhteet sellaiset, että pilvi pääsee kehittymään jopa kuuropilveksi tai ukkospilveksi asti. Ja sitten saattaa ollakin niin, että jollain korkeudella se kehitys 1-2 tyssääkin, että se ei pääsekään ylemmäs enää siitä, vaikka se olisi jo aika korkeaksi kehittynyt. Niin se tietää, että siellä ilmakehässä on semmoinen kerros, josta ei vaan nyt pääse läpi sitten enää menemään. Mutta sitten kun tulee semmoinen tilanne, että tämmöisessä kumpupilvitilanteessa alkaa olla niin kuin kuuropilviä jo, ja sitten pilvet jaksavat nousta aina vaan korkeammaksi ja sitten syntyy se semmoinen alasin malli sinne ylös, niin se on sitten jo ukkospilvi. Ja se, kun se alasin leviää siellä sivusuunnassa ja sen huippu on yleensä aika tasainen, niin se on törmännyt siihen tropopaussiin jo silloin sitten. Eli tavallaan sitä tulee jo semmoiset olot siellä vastaan, että se ei enää pystykään kohoamaan korkeammiksi. Eli tavallaan se puhti loppuu, koska siellä on sitten lämpimämpi kerros vastassa. Mutta näitä on niin kuin mielenkiintoista seurata, että mikä kehitysvaihe siinä pilvessä on menossa ja pääseekö kehittymään korkeaksi vai eikö pääse. Ja sitten se, että toisinaanhan on, että paljon kehittyy näitä kumpupilvejä, niin sitten lauttaantuu semmoisiksi matalaksi, koska ne siellä tulee semmoinen kerros vastaan, minkä yli ne ei pääse enää menemään sitten.
Ja ilmeisesti jos ne niin kuin aamupäivällä ei lähde kunnolla kohoamaan, niin sitten ne ei iltapäivälläkään enää jaksa siitä. Jos tilanne ei miksikään muutu siinä, niin silloin ei enää jaksa, koska se on signaali siitä, että siellä on niin kuivaa tai siellä on sellaiset olosuhteet siellä ylempänä, että siinä niin kuin pilvi ei pääse muodostumaan siellä, että siellä ei ole aineksia sitten pilven muodostumiselle. Aivan. Ja sitähän välillä näitä kumpupilviä, kun niitä seuraa niiden kehittymistä, niin näkee, että matalahkot kumpupilvet saattaa helposti asettua jonoihinkin, että tulee semmoisia pitkiä kumpupilvijonoissa, jonoja, niitä jonojen välimatka saattaa olla joku semmoinen jopa kilometrin verran, mutta että sekin kertoo siitä, että siinä niin kun on nostetta ylöspäin ja sitten niitä siinä välissä on se selkeämpi alue, jossa niin kun tulee virtausta alaspäin, että se on vähän niin kuin rullamuotoinen se prosessi siinä, mutta korkeiksi pilviksi ne eivät sitten pääse siinä tilanteessa kehittymään. Tätä podcastia äänitettäessä aivan tuoreeltaan nimittäin eilen Ylellä oli meteorologi Anniina Valtosen vinkkejä vähän, tästä tuli heti kumpupilvistä mieleen, koska hän kertoi tällaisen huikean faktan, että yksi kauniin ilman kumpupilvi voi painaa jopa 200 tonnia. Tämä tällaisen aivan irrallisena, tai lähes irrallisena knoppina vaan niin kuin, että ne huimia massojahan ne ovat. Kyllä, että johon siellä vettä piisaa. Vettä piisaa, mutta kuitenkaan sitten, jos sen pilven päälle menee istumaan, niin se ei kyllä kannattele sitten yhtään. Ei, joo. Että se on paljon massaa, mutta höttöä. Kyllä, ja tietysti ne on sitten niin kuin myöskin hyvin kookkaita, mitä ne näyttää niin pikkusilta taivaalla. Kyllä, kyllä. Oikeasti. Niinpä. Ja mun oma tämmöinen suosikki ilmakehä knoppitieto on se, että se painaa noin 5000 teratonnia. jos on yhtään sään fiilis, että nyt ei jotenkin ole jotenkin raskas olo, niin voi nähdäkseni voi syyttää ilmakehää sitten. Niin, tästä. Se painaa harteita. Matala paine tulee välillä vähän auttamaan paikallisesti sitten, että vähän taakkaa keventää. Mitäs sitten, onko ilta- ja aamurusko? Voiko niistä päätellä mitään? No vanha kansahan sanoi, että iltarusko tarkoittaa sitä, että tulee poutainen päivä sitten. Ja monestihan se liittyy tämmöinen iltarusko, puhdas iltarusko, jolla ei pilviä taivaalla ollenkaan, niin siihen, että on päivän jäljiltä pölyä. Ja korkeapainetilanteessa esimerkiksi just tämmöiset punertavat pölytaivaat, niin voi kertoa semmoista tietynlaista jatkuvuudestakin, että huomennakin on sitten samantyyppistä. Yön jäljiltä aamu voi olla kirkkaampi, koska se pöly on sitten laskeutunut. Mutta sitten tämmöiset punertavat pilvet taivaalla, monesti ihan iltataivaalla, puhutaan iltaruskoksi, sanotaan sitten myös tämmöisiä punertavia pilvitaivaitakin. Nehän saattaa kertoa siitä, että päivän jäljiltä pilvet ovat hälvenemässä ja mataloitumassa ja laskenut aurinko, tai laskeva aurinko punaa niitä sitten vielä. Mutta sitten on tilanteita, joissa tämmöinen läntisen taivaan punertavat pilvet voi myös kertoa siitä, että on matala paine tulossakin kaakon kantilta ja väärästä suunnasta, jolloin sitten tulkitaankin niin, että kun taivaalla on niitä punertavia pilviä, että ne on siitä häviämässä ja taivas selkenemässä, niin se saattaakin olla, jos ei sääkarttoja katso, niin kertoakin siitä, että tai olla niin kuin syy se, että sieltä onkin tulossa sitten uusi matala paine sateineen, jonka pilvet näkyvät sitten siellä länsitaivaalla, kun normaalisti jos lännestä tulee matala paine, niin sen ensimmäiset pilvet näkyvät sitten itätaivaalle ja nouseva aurinko punaa. Miten pitkään säätä ylipäätään pystyy ennustamaan, että itse itseksensä tai edes sinä niin kuin pelkästään taivaalle katsomalla? No ei sitä pitkiä aikoja voi, ei voi ajatella, että päiviä tai päivääkään, tai no ehkä vuorokauden sillä tavalla, että jos tarkkailee vaikka tuulen käyttäytymistä, niin yksi nyrkkisääntöhän se on se matalapaineen keskuksen paikka, että jos asettuu selkä tuulta vasten, niin matalapaineen keskus on sitten, niin kuin, jos ojentaa käden etuviistoon vasemmalle, niin se olisi se matalapaineen keskuksen suunta. Ja sitten tietysti yläpilvistähän voi niiden virtauksesta päätellä, että jos selkä on edelleen tuulta vasten, niin jos yläpilvet tulevat niin kuin vasemmalta oikealle, niin se kertoisi sitten siitä, että nyt on niin kuin muuttumassa epävakaisemmaksi. Mutta periaatteessa sitten päinvastoin, jos sen pilvet tuleekin niin kuin oikealta vasemmalle, niin silloin matalapaino on varmaan jo mennyt ohi, että sitten olisi niin kuin ajatuksena, että sitten muuttuisi niin kuin sillä tavalla lainausmerkeissä paremmaksi. Ja tietysti se, että näitä pilvien tarkkailuhan siinä tietysti on paljon, että muistan itsekin sellaisia tilanteita, joissa on sitten niin kuin
seurannut sitä tuulen käyttäytymistä ja sitten pilvimastojen tuloa ja on tilanteita, joissa on huomannut, että on niin kuin vaikka mennyt Suomen eteläpuolelta joku matalapaine ohi, että etelähorisontti on hyvinkin pilvinen ja itsellä on päällä korkeintaan siinä yläpilveä tai sitten tämmöistä keskipilveä, mutta varsinaiset sateet on sitten ollut vaikka tuolla Viron puolella. Että tuulia ja pilviä yhdessä vertailemalla. Ja tietysti, jos on sitten ilmapuntari, niin sitähän kannattaa myös sitten katsella, mihin suuntaan ilmanpaine on muuttumassa. Jos ilmanpaine muuttuu nopeasti, niin sitten varmaan jotain muutosta on tulossa. Kyllä, että silloin on sitten nopeampi muutos. Ja tietysti sitten tämmöisessä korkeapainetilanteessa kumpupilviä tarkkailemalla, että jos päivästä toiseen tarkkailee, että on ollut selkeä päivä, seuraavana päivänä tulee pieniä kumpupilviä, seuraavana vielä vähän isompia, niin se on niin kuin signaali sit siitä, että korkeapaine taitaa olla heikkenemässä ja pikkuhiljaa sää muuttumassa epävakaisemmaksi, jos niitä alkaa niin kuin tulla enemmän ja korkeampia. Että se korkeapaineen väistyminen voi olla joskus tosi hidas prosessi, mutta sitten joskus, jos taas tulee joku semmoinen niin kuin voimakas ukkosrintama vaikka lähestyy, niin sehän voi olla nopeakin sitten semmoisen tilanteen laukeaminen, että se aurinkoinen hellessää muuttuukin sitten nopeasti toisenlaiseksi. Aivan. Tämä niin sanottu tuulisääntö, mitä kuvailit tuossa, että jos tuulee selän takaa ja sitten ojennellaan käsiä ja katsellaan vähän, että mihin suuntaan tässä pilvet menee ja mihin suuntaan tuulee ja sitten voi päätellä sen matalapaineen suuntaan, niin tähän löytyy muun muassa sitten ihan kuvallisiakin ohjeita tuolta. Esimerkiksi Ilmatieteen laitoksen sivuilta löytyy ja muualtakin kyllä, niin, koska se on tietysti vähän hankala tälleen podcastissa kertoa, että se on, vaatii vähän kuvia ehkä avuksensa, tuulisääntö. Kyllä, joo. Onko jotain sellaisia säähän liittyviä virheoletuksia, mihin sä törmäisit usein? No ihan suoralta kädeltä ei. Tulee niin kuin virheoletuksia, mutta paljon on sitten semmoisia mielessä, että kun on vanha kansa sanoo tietyllä tavalla, niin niihin löytyy sitten myös selitys, että se tieteellinen selitys, että miksi niin on. Niin. Että ne ei itse asiassa olekaan virhekäsityksiä, vaan päinvastoin oikein. Niin, kyllä tietysti siitä kansanennustuksissahan on paljon semmoisia, mitkä niin kuin, mitä ei niin kuin itse ollenkaan niin kuin allekirjoita, koska ei tunne asiaa yhtään. Jotkut sammakonloikat tai ahvenen selkeivät. Mutta sitten just tämmöiset, että et kun on sanonta, että ukkonen ei tule järven yli, niin siinähän on ihan sitten se periaate keväällä, alkukesällä, kun vesistö on vielä kylmä, niin tuommoinen kuuropilvihän, kumpupilvi kehittyy lämpimämmän alustan ylle, eli mantereen päälle, joka on lämmennyt jo. Ja sitten tavallaan se lämpöenergia löytyy sieltä pitkin sitä maa-aluetta. Niin monesti semmoinen pilvi kehittyy sitten siellä, missä on sitä lämpimämpää. Että se ei mene sille kylmälle alustalle vesistön ylle, koska sehän kylmä alusta lakkaa tai niin kuin lopettaa sen pystyvirtauksen sitten siinä, koska se ei saa enää uutta energiaa sieltä. Mutta sitten kun on semmoinen rintamaukkonen tai kylmä rintama tulee, jossa on muotoutunut sit ukkosia, niin sehän jyreää sitten vesistönkin yli, koska siinä se kuljettava tuuli on se joku 5 kilometrin korkeudessa oleva ilmavirtaus, joka vie sitä eteenpäin. Silloin sillä alustalla ei ole niinkään siinä sitten merkitystä, että mistä se menee. Mutta aivan. Just tämmöinen sanonta, että ukkonen ei tule järven yli, niin se pätee yksittäisten kuuropilvien tilanteessa yleensä just, että jos on iso vesistö, mutta eihän sitten just pieni vesistö, niin semmoisen ylihän semmoinen hyppää sitten kevyestikin. Mutta on kyllä mainio havainto sinänsä, että joku on todella tarkkailut ukkoskuuroja siinä määrin, että on voinut todeta sitten että itse niin. Varmasti, että ei se tuosta yli tule, ei ole tullut ennenkään. Joo, mutta se, että se on, just nämä on tosi mielenkiintoisia tämmöiset omakohtaiset havainnot, pitkäaikaiset sään seurannat, jos joku on päätellyt, että mitä siellä tapahtuu, että tämmöisessä tilanteessa käy yleensä näin ja näin, että toisaalta se on ihan harmi, että itsekään ei ole niin kauheasti ehtinyt vuosikymmenten aikana paneutua siihen, että minkälaisia kaikenlaisia ajatuksia ja nyrkkisääntöjä sitten onkaan muotoutunut. Tämä on varmaan hyvä, just on joku kesäpaikka tai joku, missä se niin kuin pysyy samantyyppisenä se ympäristö ja on aikaa tehdä niitä havaintoja, niin sitten niin. Voi tehdä jotain sellaisia oman just sen paikan nyrkkisääntöjä ehkä. Kyllä. Ja sitten monia semmoisia sanontoja, mitä sitten on muutakin, nyt ei tule selkeästi mieleen, mutta kuitenkin niitähän on. No joo, tietysti se, että kun kuu kehii, niin tulee pyry.
niin sehän on semmoinen kans vanhan kansan sanonta, että kun yläpilviharso alkaa tulla ja kuuvalo ei ole enää niin kuin kirkas terävä, vaan se on, alkaa tehdä sitä semmoista joko haloa tai vähän kehämäisyyttä sinne, niin sehän on ensi oire siitä, että nyt on kosteutta tulossa ja matalapaine lähestymässä ja sieltä talvella saattaa tulla ihan lumisoteita tai sitten sopivassa olosuhteessa vähän märempänä muotona, mutta kuitenkin, että näitä tällaisia, aivan, tällaisia on. Ja varmaan se, että no okei, kuun haloo varmasti, mutta et kai toi pätisikö toi myöskin päivässä aikaa? Joo, kyllä. Mutta se oli vaan tämmöinen sanonta, mitä niin on, että tästä niin päiväsaikaisesta niin en ole törmännyt semmoiseen sanontaan, mutta tietysti tämä yön kuutamo ja siihen, kun tulee sitten harsoa päälle ja sitten valo kehii siinä, niin se on semmoinen, mikä on varmaan sitten ihan pistänyt seuraamaan, että mitä tässä syntyy. No kyllähän se on, kun tämmöinen yöllinen taivastapahtuma on, niin onhan se vaikuttavan näköinen yön pimeydessä, kuun ympärillä alkaa muotoutua tämmöistä valoilmiötä, niin kyllähän se on pistänyt varmaan ajattelemaan, että mitä tästä oikein seuraa. Kyllä. Itse asiassa usein mietin just kaikkia historiallisia, ennen kuin tiedettiin, mitä halot on tai revontulet tai mitkään tällaiset, että mitä kaikkea niistä onkaan päätelty, että niin. Mitäköhän tästä nyt varmaan kuningas kuolee kohta. Niinpä. Tuossa kun sen verran nyt sanoin, kun tein viimeisintä kirjaa, kirjoitin ja tutkin tauluja, niin siellä jäi mieleen semmoinen meteori Helsingin taivaalla 1877, missä oli just nimenomaan, kun semmoinen oli mennyt, nähty se valoilmiö, niin oli ihmiset pelänneet, että nyt syttyy sota, että tulee maailmanloppu tai jotain, koska se oli niin pelottava ja vaikuttavan näköinen tapahtuma. Että kyllähän kaikki nämä tämmöiset taivaalliset asiat, mitä taivaalla niin kuin nähdään, niin helposti, kun ei ole tietänyt sitä mekanismia, että mitä siellä tapahtuu, niin onhan ne ollut monet jopa pelottavia ja pysäyttäviä asioita. Kyllä, joo. Ja toikin on, että on kuitenkin 1800-luvulla, että ihan äsken. Niin. Niinpä. Onks olemassa jotain, tämä nyt, ensin puhuttiin jo, että Suomi on ilmastollisesti monimuotoinen maa ja täällä kaiken näköistä mahtuu maan rajojen sisään. Mä vaan mietin, että onko olemassa mitään tällaista niinku tyypillistä suomalaista kesäpäivää sään puolesta? No se, että kyllä varmaan jos ajattelee jostain kesäkuun puolivälin jälkeen jonnekin elokuun alkupuoliskolle, voisi ajatella, että se on semmoinen 20-23 astetta, ehkä Lapissa 20 tuntumassa ja semmoinen vaihteleva pilvinen päivä, kumpupilviä kehittyy. Se on ainakin se mielikuva siitä, mitä se, ja lämpötilatkin kertoo niin kuin sitten tuossa haarukassa, ne keskimäärin on kesällä meillä. Ja sitten tietysti poikkeamia on tästä, että on välillä hurjia helteitä, niin kuin nytkin parasta aikaa on kovat helteet, ja sitten on niitä hyvin koleitakin kesiä, jolloin sataa ja on huomattavasti keskimääräistä alempia lämpötiloja. Mutta semmoinen mielikuvatasollakin, niin se semmoinen tyypillinen kesäpäivä on semmoinen vaihtelevan pilvinen poutapäivä ja lämpötila 20 kieppeillä tai vähän yli. Aivan. Tähän sopiikin hyvin sitten jatkokysymyksessä, että onko Suomen sää muuttumassa ilmastonmuutoksen vuoksi ja miten? No ainakin talvethan tulee niin kuin eniten muuttumaan meillä, eli kun lämpötila kohoaa, niin talvet muuttuu lauhemmiksi. Tosi kannattaa muistaa, että edelleen voi olla monenlaisia vuoden aikoja meillä ja säitä, mutta talvisinkin niin kovimmat pakkaset, ne on aina vaan harvemmin ja sateen olomuoto saattaa eteläosassa olla enimmäkseen vettä. Itä- ja Pohjois-Suomessa varmaankin, kun kosteussisältö kasvaa, niin saattaa tulla jopa enemmänkin lunta kuin mitä nyt. Mutta se on tietysti hirveän isot vaihteluvälit, mitä milloinkin voi olla, koska edelleen ollaan tässä vaihtelevien säiden vyöhykkeellä. Kesät muuttuisi kuumemmiksi. Osassa maata ainakin koettaisiin kuivuutta nykyistä enemmän. Esimerkiksi Lounais-Suomihan kärvistelee jo tällä hetkellä pahassa kuivuudessa. Sateet voisi olla rankempia, mutta se, että niin kuin syksyt ja talvethan on edelleen niitä ajanjaksoja, jolloin niin kuin päivissä sataa useammin, mutta kesäthän on niitä, joissa niin kuin nyt jo, että kesän sademäärät ovat suurempia kuin sitten syksyn tai talven sademäärät, mutta kuitenkin se suuntaus, mitä tästä nyt on pitkään jo puhuttu, niin onhan tästä jo vinkkejä ja todistusaineistoa sillä tavalla olemassa, että on koettu jo tämmöisiä jaksoja, mitä tulevaisuudessa aina vaan enemmän.
Mutta se ei poista sitä, etteikö semmoisia tietynlaisia vanhan ajan talviakin jatkossa voisi olla. Mutta harvemmin. Mitä Etelä-Suomihan on siinä mielessä mielenkiintoinen alue, että talviset matalapaineet voi niin kuin sen reittinsä perusteella niin aiheuttaa meille millaisia säitä melkeinpä vaan. Että jos ollaan matalapaineen kylmemmällä kantilla, niin meillähän voi tulla tässä etelässä kerralla hyvinkin paljon lunta. Tai sitten jos ollaan siellä lämpimämmällä eli eteläpuolella, niin sateet saattaa olla meillä pääasiassa vettä. Eli siihenkin pitää vielä varautua, että hyvinkin lumisia talvia voidaan tässä etelässä aika ajoin kokea. Vaikkakin pääsuuntaus on se, että globaalisti ilmakehä lämpenee ja myös meidän Suomen oloissakin sää muuttuu, talvet muuttuvat lauhemmiksi, mutta tavallaan niin kuin ne ääripäät pitää Kyllä. ottaa huomioon, että meillä voi olla aika iso se vaihteluväli, mitä tässä tapahtuu. Kun sanoit, että kosteus lisääntyy, niin sitten siitä tulee heti mieleen, että varmaan siis todennäköisesti on pilvisempää myös. On, joo. Se on myös, että kun matalapaineen voittoisuus lisääntyy tässä meidän säässämme talvella, niin ja varsinkin sitten, jos sateet tulee veteen, niin sitten mustanmaan aika ja synkkyys kyllä tuntuu jatkossa enemmän. Että semmoisia aurinkoisia pakkaspäiviä, jos niitä ei vaikka kevät-talvella olekaan niin paljon kuin mitä nyt on, niin kyllähän se on aika hurjaa. Tämä oli tämmöinen, myöskin vähän mietin sitä, että kun nyt jos laitetaan vähän kääriä tätä podcastia tässä kasaan, niin että tämä ikään kuin tähtien ja muiden pilven ylisten ilmiöiden havaitseminen sitten kyllä myöskin vaikeutuu siinä samalla. Kun... Kyllä, se on totta, että tämmöisiä tähtikirkkaita öitä ei välttämättä niin paljon sitten olekaan, mihin on totuttu. Et silloin täytyy sitä käyttää kyllä hyväkseen kaikki ne pienetkin raot, mitä sitten tulee olemaan joku semmoinen pieni selkeämpi jakso, jolloin voisi niitä olla. Mutta toisaalta ennustaminen on ennustamista. Tämähän on hirvittävän vaikea asia koko, niin sääennustaminen kuin koko ilmastonmuutoskin, että kaikki merkit viittaa siihen, että kovaa vauhtia ollaan menossa tiettyyn suuntaan, mutta mitä se sitten on, käytännössä. Mitä ylläreitä voi vielä sattua ja... Mutta meidän, niin kuin itse ajattelen tätä, että kun nämä kaikki merkit on näkyvissä, että meidän pitää vaan niin kuin pystyä vielä hillitsemään ja sitten varautumaan ja sopeutumaan. Eli tavallaan ajatella sitä, että me ollaan sorkittu tätä meidän systeemiä täällä maapallolla ja meidän pitää nyt pyrkiä jotenkin niin kuin elämään tämän kanssa ja mielellään myös sitten niin kuin hillitsemään ja ehkäisemäänkin vielä, mitä täällä tapahtuu. Mutta osa syystähän on ihan luonnollisia syitä, että se tässä ongelma onkin, että kaikkiahan me ei voida muuttaa. Mutta sitä, mitä me ollaan itse aiheutettu, niin siihen me pystytään vaikuttamaan. Aivan. Tuossa sä oot nyt tosiaan tehnyt viime vuosina kirjoja taulujen ja meteorologian risteymäkohdista. Nyt Taiteilijoiden taivaat -kirjassa sä mainitset siellä, että ainakin Perseidien tähdenlentoparvea tapaa tarkkailla, niin pitää kysyä vielä tietysti näin toveri taivaan tarkkailijalta, että onko sulla muita tällaisia taivaanilmiöiden suosikkeja? No kyllä mä revontulia tarkkailen. Tässä Etelä-Suomessakin harvemminhan niitä selkeästi näkyy tässä, mutta aina kun on semmoinen tilaisuus, niin yritän tutkia, että näkyisikö niitä vai ei. No tietysti sitten kuuta katselen kyllä. Mulla on kaukoputki, joka on kyllä ollut pitkään nyt laatikossa. En ole ehtinyt viime vuosikymmeninä paljon sitä käyttää, mutta aikoinaan sitä sillä piirailin taivaalle. Ja kyllä sitten se, että Ursan tähtikarttaa tulee kyllä katsottua hyvin tarkkaan, kun näkyy taivaalle joku kirkas, että onko se tähti vai planeetta vai mikä siellä on. Että sillä tavalla haluan pysyä koko ajan kyllä kartalla, mitä taivaan kartalla tapahtuu. Hyvä juttu. Tämä on hauska kuulla. Kiitos Seija todella paljon tästä podcastista. Kiitos. Kiitos. Ja me sitten palaamme, nyt ei tule enää ekstra jaksoja tämän kesän aikana, että me palaamme nyt sitten normaaliin aikatauluun taas sitten syyskuun alussa, jolloin tulee ensimmäinen pimeän taivaan kauden podcast Tähti taivas nyt. Oikein hyvää kesää kaikille. Podcastiin vielä pienet jälkisanat. Meillä oli Seijan kanssa sen verran teknisiä ongelmia tuon äänityksen kanssa, että siinä oli pää niin pyörällä, että unohti
unohtui lähes se tärkein asia kertoa, eli nyt kun olette kuunnelleet podcastin ja ihan silmittömästi kiinnostaa sääjutut, mihin menette seuraavaksi? Ja todettiin siinä, että tosi valitettavan moni tämmöinen hyvä perussääkirja on itse asiassa, niistä on painosloppu, eli nyt sitten kesäisesti divarikierrokselle suosittelemme, sieltä kannattaa ainakin Seijan itsensä kirjoittamaa sääpokkaria etsiä. Ursan ilmakehä, sää ja ilmasto on sitten jo kunnon järkäle, että sieltä löytyy varmasti perusteellista tietoa näistä asioista. Ja sitten Ursalla on edelleen myynnissä veneilijän sääopas, jossa on paljon kylläkin tällaisista merellisistä ja vesistöllisistä lähtökohdista lähtevää säätietoutta, mutta ainakin kuvituksella ja hyvin sellaisella niin kuin käytännönläheisellä otteella. Ja sitten tietysti Ilmatieteen laitoksen omat sivut, sieltä löytyy tosi paljon teematietoa, suosittelemme menemään sinne. Nyt uudemman kerran, hyvää kesää!